Moro, mä oon Joonas Hyvänen. Tänään sukelletaan pelipaitojen maailmaan ja siihen meillä onkin paras mahdollinen opas, Kimmo Välikoski. Kimmo on kerännyt vuosien varrella sellaisen määrän pelipaitoja, että tarinoita riittää. Miten intohimo syntyi ja mitkä paidat ovat kokoelman kruununjalokiviä? Hypätään suoraan asiaan. Tervetuloa videon pariin. Kimmo. Moro. Morjes. Moro. Sä oot kerännyt pelipaitoja aika pitkään ja sulla on aika laaja kokoelma ja tässä nyt on vain murto-osa niistä. Mutta kerro se vähän, mistä paitakeräily on saanut alkunsa ja onko se ollut jotain, mikä alkoi jo nuorempana vai tullut vasta myöhemmällä iällä? Se on myöhemmällä iällä tullut toi paita-homma siihen, kun käynyt katsomassa pienestä pitäen kuitenkin jääkiekkopelejä, tuossa on Kupittaalla ollut, niin asuttu ihan lähellä ja mennyt. Niin se tuli sieltä sitten yhtäkkiä vaan mukaan, kun tuli semmoinen mahdollisuus joskus ostaa semmoisen pelaajan pelipaita, mitä niin tykkäisi seurata, niin katsoin, okei, mä koitan, jos mä saan sen. Ja sitten riitti rahat ja ostin sen sitten pois ja siitä se sitten niin yhtäkkiä lähti, että mä tykkäsin siinä sitten tsempata ja katsoa poikia sitten, niin ketä mä tykkäsin katsoa, niin ostin siitä sitten aina lisää pelipaitaa, sitten sen pelaajan pelipaitaa ja sitten yhtäkkiä se vaan sitten niin laajeni ja sitten se oli niin aina vuosi kerrallaan tuli ostettu vähän enemmän ja sitten sitä oli yhtäkkiä vähän jonkun verran sitten löytyi kotoa sitten paitoja jo. Joo. Muistaaksä kenen se eka pelipaita oli? Eka pelipaita en ihan muista, mutta se oli olisiko ollut Palmruutti aikanaan. Joo. Henri, niin se tuli ostettu sitten pakki. Joo. Kuinka on tästä suurin piirtein aika, kun se eka tuli? Siitä on 2000-luvun alkupuolella, puhutaan yli 20 vuotta. Joo, kyllä. No niin, paitoja on kerääntynyt ihan mukava määrä. On niitä mukava määrä ja kyllä aina niitä tulee vähän välillä sitten ostettu vähän enemmän ja vähemmän. Pikkuhiljaa. Sun kokoelmassa on erityisesti Tuton pelipaitoja, niin miksi just Tuto? No se oli aikana silloin, kun kaveripiirissä oli ja luokalla oli tämmöinen kuin Jani Kiviharjut ja nämä, kun kannatti Tepsiä silloin aikanaan, niin mä olin sitten niinku pienemmän puolta silloin, että Tuton puolta silloin totta kai. Ja sitten mä ajattelin, että ei mitään, että se menee siinä sitten ja Tuto henkeä ja veren sitten ihan niinku vastakkaisasettelu ihan kiusalla. Ja sitten yhtäkkiä lähti, että ei perhana, että se on mukava katsoa niiden peliä ja muuta. Sitten tykkäsi, oli lähempänä sitten ja kaikki. Niin se oli ihan itselleen semmoista luontevaa sitten katsoa. Sä menit vähän vastavirtaan. Mä menin vastavirtaan joo siinä. Mulla oli TPS silloin aikanaan ja sitten mä ajattelin, että ei, että kyllä mä sitten vähän pienempää pois kutaperää, että mä katson Tutoa sitten ja muutenkin. Niin se lähti siitä sitten vaan, tykkäsin sitten sen jälkeen, että ei, tää onkin ihan fiksu ja mukava käydä tää. Sitten se oli kuitenkin kavereita, oli kuitenkin jokunen rinnakkaisluokalta ja muualta sitten koulusta löytyi sieltä sitten kuitenkin, niin se oli sitten sitä yhdessäoloa siellä kavereiden kanssa sitten hengailua jääkiekkopelissä. Joo, okei. Juho Virtasen pelipaidat näyttää olevan sun kokoelman tämmöisiä helmiä, sulla on niitä paljon, niin miksi just Juho Virtanen, mikä tekee Juhosta erityisen pelaajan? No silloin kun se tuli Tutoon, niin pisti silmään se vaihdosta toiseen se pelitapa, mikä se pelasi joukkueen eteen, että ei ollut omaa pisteet, ei ollut niin tärkeää, että se tsemppasi sitä, teki sitä pyydetöntä työtä, mikä on mulle se tärkein siinä, että joukkueen etu menee yksilön edelle. Et se oli semmoinen, mikä pisti silmään, että se on että toi on semmoinen jätkä, mitä kannattaa seurata ja katsoa, että se tsemppaa ja tekee kaikkea siihen voittavia asioita. Ja sitten tykkää, että kannusti muitakin siellä. Sitten mä ajattelin, että okei, tämä on pisti heti silmään. Tyylikäs pelimies. Tyylikäs pelimies, joo. Edelleen. Joo, kyllä. Sä oot kertonut, että sä oot saanut osan pelipaidoista lahjaksi kavereilta ja pelaajilta, niin onko näillä joku erityinen merkitys? On se tietenkin, kun se tulee, kun ne tietää, että kun mä käyn katsomassa pelejä ja sitten mä aina olen esimerkiksi kakkosdivisionakin käyn katsomassa Paimiossa ja Naantalissa ja näin poispäin, niin edelleenkin ne muistaa sieltä, että on käynyt katsomassa Tuton pelejä ja muuta, niin kyllä pelaajat näkee kaukalossa, ketä tsemppaa siellä, vaikka onkin vaikeimmat hetket ja nämä menossa, niin se merkitsee yllättävän paljon heille, että sitten tulee, niin sitä kautta on saanut kaverilta ja pelaajilta niitä pelipaitoja sitten aina välillä. Sanot, että he antaa tässä näitä esimerkiksi, tuossa tuli 50-vuotis lahjaksi tuli Naantali VG:n kapteeni antoi lahjaksi oman pelipaitansa, että sanot, että niitä ei ole montaa sitten, että joku yksi vieras ja yksi koti, niin kyllä se pistää vähän menemään ja kaveri pisti kanssa sitten Karolus Kaurehdon pelipaidan kanssa sitten, kun hänellä ei ole käyttöä, kun se tiesi, että mulla on niitä paljon, niin antoi sitten itse kanssa sitten saman silloin. Onko nämä
suurin osa sun paidoista Game Worn-paitoja vai onko se Suurin osa, että siellä on, mitä mä katsoin, oli 4 korkeintaan semmoista, että ei ole pelipaitaa, että siellä on muut on kaikki Game Worneja, kaikki on ihan pelissä ollut. Joo, ja osa nimmareillakin varustettu. Osa on nimmareilla kyllä, että siellä on sitten ollut ihan jälkikäteen. Ja tiedän kyllä, että nimmarit välillä vie sitä arvoa alaspäin, mutta minulle se on parempi sitten, kun tykkään kuitenkin enemmän niitä myy mihinkään enemmän. Että se on niinku itselle semmoinen isompi jälleenarvo, semmoinen, että parempi kuin siinä on pelaajan nimmari, niin se on isompi arvo sitten. Niin ja varmaan riippuu pelaajasta, jossain tapauksessa voi nostaakin sitä arvoa. Niin joskus, joo. Kyllä niitä on aika monessa kuitenkin. Joo. Sä oot kertonut, että sä hankit osan paidoista myös huutokaupasta, niin miten sä päätät, mitä paitaa sä lähdet huutamaan, millä kriteereillä sä teet sen valinnan? No mä tein se esimerkiksi Järvisen Pasi, kun mestaruuskauden paita tuli yhtäkkiä huutokauppaan jatkoajassa, kun sitä lukee sitä jatkoajan palstaa aina, kun katselee vähän mitä jääkiekkoa niin liikkuu näin, niin sieltä tuli info, että semmoinen pelipaita olisi toripäässä. Niin mä totesin, että ei mitään, että mä lähden sinne samaan tien. Sitten kun tulee, mä soitin heti, että on se semmoinen ja näin. Mä okei, ja kysyin mikä päivä se on niin myynnissä ja tämmöttiin. Mä menin sitten ja totesin, että se on niin mestaruuskauden kapteenin pelipaita, niin se täytyy ostaa pois. On se hinta mikä tahansa. Ja se on sitten, kriteerit on siinä sitten just, että kun se on semmoinen pelaaja aina välillä, että joku löytyy mikä on joukkueen eteen tehnyt paljon asioita, niin semmoisen pelipaidan voi hankkia sitten huutokaupasta tai muuta vastaavaa löytää muualta. Että se menee ehdottomasti siihen piiriin, että huutokaupassa mä olin sitten huutamassa siellä oli moni muukin sit ja aloitettiin huutamaan, niin mä sanoin, että mä huudan ton verran, että se on ihan sama mitä muut huutaa, niin mä huudan sen itselleni. Ja se on selvä, että se on loppu tähän näin. Budjetisen yläraja. Joo, budjetisen tässä kohtaa. Ja sitten se meklari sanoi, että sä taidat tietää tämä hinta, mutta se ei ole mulle se hinta, vaan se henkinen arvo, mikä siinä on, kun se on mestaruuskauden kapteeni ja enemmän näin, niin se merkkaa enemmän siinä kohtaa. Joo. No näissä pelipaitojen keräilyssä varmaan niin kun paitoihin liittyy paljon muistoja, ne sitoutuu tiettyyn ajanjaksoon, ehkä just tiettyihin pelaajiin, niin onko jotain paitoja, mihin on jotain, tai mitä haluaisit nostaa, missä on jotain erityisiä muistoja? No siellä on Tönströmin Kimi on yksi semmoinen hyvä maalivahti, kun se on paljon mahdollisuuksia näyttää, mutta se on niin kuin todellakin ollut semmoinen tuto henkeä ja vereet yli 20 vuotta ollut. Niin semmoisen pelipaitan hänen mun 2 kappaletta ja Laine ja Markus, ketä aikanaan Kimi ja noiden kanssa pelasti tuton, ettei ollut putoamiskamppalukurimukseen päästy menemään, että aikanaan semmoiset niin iso merkitys itselle kuitenkin, että joukkueen olemassa edelleenkin tänäkin päivänä. Kyllä. Se on. Sä oot kertonut, että sun kokoelmassa on yli 40 paitaa, niin onko sulla jo katse johonkin seuraavaa tiettyä paitaa, mikä siellä on kiikarissa, mikä tekisi mieli hankkia? No pelaajalle mä sanoin, että mä haluaisin hankkia sun pelipaitaa, joka Markkola numero 15 ja sanoin, että mä tykkään hänen pelitavastaan, kun se menee kanssa samalla tavalla kuin Virtasen Juho, että tilanteeseen kuin tilanteeseen täysillä ja vaihdosta toiseen ja joukkueeteen, että vähemmän peristeitä, niin sanoin, että kyllähän sen sitten antaa niin, että mullekin sitten ostettavaksi, että selvä, että mä pistän sen eteenpäin tiedon, niin löytyy sieltä sitten punainen pelipaita. Toivon mukaan kauden jälkeen. No niin, joo, meinasin just kysyäkin, kun nyt on kuitenkin 3 väriä, että mikä niistä, mutta punainen tulee joo. Joo, no niin, se on hyvä päätös, tyylikäs valinta. Sä oot maininnut, että Jussi Sipposen paita on semmoinen, mikä kokoelmasta puuttuu, niin mikä tekee tästä paidasta semmoisen erityisen, miksi sä haluat sen sun kokoelmaan? No se on ollut semmoinen aika semmoinen taiteilijan luonne, että tosi semmoinen akrobaatti ja temperamenttinen semmoinen pelaaja siellä jäällä, että se tekee kaikennäköisiä piruetteja ja erittäin näyttävä ja erittäin semmoinen osaa lukea peliä hyvin ja tämmöinen, että niin kuin vanha kunnon, esimerkiksi Juha-Matti Aaltonen samanlaista ollut, niin sillä mentaliteetillä ollut, niin se olisi vähän niin kuin pieni haave saada semmoinen pelipaita joskus. Vaikka Naantali VG tai Tuto, mutta kuitenkin, niin löytyy sieltä. Onko se tullut mitään vihimistä? Ei ole vielä vihiä tullut mitään enempää. Että kyllä Naantalissa löytyy, siellä on kahvi, jossa Naantalin paita on siellä ylhäällä, niin se on niin kuin, sitä ei sieltä tietenkään saa, mutta Tuton paidasta ei ole vielä mitään vihiä ollut. Okei, no niin. No mutta ehkä joku katselijoista ottaa tästä vihiä ja ottaa yhteyttä, jos löytyy omasta kokoelmasta. Niin voi olla, toivon mukaan. Kyllä. Kun sä katsot sun kokoelmaa, niin onko siellä jotain tiettyä paitaa, mikä tuo sulle erityistä ylpeyttä ja jos on, niin mitä se sulle symboloi? No siellä on 3 pelipaitaa, niin voisi sanoa, että on Keinänen, Pulliainen ja Vuorisalo.
pitkän linjan tutoolaisia kaikki, että niin ne symboloi sitä, että joukkueessa ollaan niin kuin pelattu monta vuotta eikä vaihdeta joukkuetta niin kuin vuoden jälkeen. Et se on se, mikä niin kuin itselle on se iso asia. Et sen takia niin kuin Virtasen Juhokin oli tuossa monta vuotta, niin sekin on se yksi osa syy siihen, että pitää olla semmoinen monta vuotta joukkueessa oleva, mikä on niin kuin kannattaa pystyä niin kuin samaistumaan kyseiseen pelaajan, kun muuten se on semmoista ostovoimaa niin sanotusti se pelijuttu, niin ei se oikein ole. Että tommoinen merkitsee itselleen todella paljon, että monta vuotta ollut yhdessä joukkueessa, niin tietää silloin, että on hyvin hoidettu asiat ja hyvä pelaaja ja kaikki on tykännyt siitä, niin se on silloin se asia, mikä siinä niin kuin merkitsee enemmän. Joo, lojaali tutolle. Kyllä. Joo. No, se on se, eikä muuta, että hankitaan niin kuin ylöspäin menova tai jonnekin muualle, niin, vaan se logo on se iso asia, mikä kuuluu olla. Et sitä niin kuin tuolla jäähallilla varmaan suuri osa tekee, tai yleensäkin kaikki voisin sanoa kupittallaan, niin on se, että logo merkitsee todella paljon, mikä siinä on. Et sitä tullaan katsomaan sinne. Niin, niinhän sitä sanotaan, että pitäisi pelata sillä logolle, mikä on tuossa rinnassa, eikä miettiä sitä numeroa ja nimeä, mikä on selässä. Et se on ihan sama, ketä ne pisteet tekee, kunhan peli on hyvä ja voitetaan, ja sitten on se logolle heittäydytään niin kuin kiekon eteen, niin se on se kriteeri, mitä mäkin katselen, että puolustat kun puolustaa, niin sä otat sen äijän pois ja heität kiekkoa eteenpäin nöyrästi, niin se on se, mitä arvostan enemmän, että todella paljon. Joo, kyllä. Toki tällä kaudella on nähty nyt ihan niin kuin taitureitakin, siellä on näitä pistenikkareita. Meillähän on Miku Ronkainen aika ilmiliekeissä siellä. Löytyykö Ronkaisen paitaa vielä kokoelmasta? Ei löydy, en tiedä, kyllä se toivon mukaan jatkaisi vähän niin kuin Tutossakin vähän pidempään, niin voisi olla, mutta ei ole vielä sillain niin kuin kriteerit. On todella taitava, myönnän se, tekee kaiken näköistä akrobatista juttua siellä, niin ei ole ihan vielä sellaista niin kuin syttynyt. Kyllä mä sen tiedän, että niin kuin Markku Lännemmi ja vähän muut sieltä sitten. Niin, toki sulla on tärkeä tai mä ymmärrän niin kuin että sulla on tärkeää se, että sä pelaat joukkueelle ja sitoudut tutoon ja tietysti Ronkainen nyt kohtuullisen uusi vielä. Vähän enemmän pitää antaa näyttöjä. Vähän vielä pitää antaa näyttöjä pikkaset, vaikka sanotaan nyt jatkopahvia sitten ensi vuodelle jo pikkuhiljaa tai vähän pientä vinkkiä sitten valmennukselle ja muulle, että voisi ottaa sitten kiinni jo saman tien, niin se on semmoinen asia, mikä niin kuin kannattaa tykkää sitten tämmöisissä, että jos niin kuin parempia pelaajia löytyy tämmöisiä niin kuin Ronkainen ja Markkula ja muut on, niin olisi pitkään joukkueessa niin pysyisi, niin se olisi tosi hyvä. Se tuo porukkaa hallille ja näin, niin se on itsekin tykkään sitten katsoa, että samat pelaajat viihtyy. Kyllä, se on just näin. No pelipaidat on monelle keräilijälle lähes pyhiä esineitä. Miten sä säilytät sun pelipaitoja? Onko ne kotona kaikki näytillä? Mahtuuko ne edes sinne? Miten ne on teillä näkyvissä? No kyllä ne näytille mahtuu nyt tällä hetkellä ihan hyvin vielä. Ne on siellä katorajassa, on kiitos avovaimoon, niin löytyy sieltä sitten hyvin keksitty asiat, niin löytyy sieltä kaikki roikkuu henkareista sieltä sitten erikseen siellä sitten jääkiekkopaikat ja lentopallot löytyy kanssa. Mutta kyllä siellä pikkuhiljaa rupeaa tilaa ahtauttaa löytymään. Et sanon nyt 10 ehkä mahtuu vielä, mutta sitten joutuu suunnittelemaan jotain muuta sitten varastopaikkaa sitten jo jonnekin mahdollisesti toiseen huoneeseen. Joo. Onko sulla kaikki kuitenkin niin kuin tällä hetkellä, mahtuuko sinne niin kuin esille? Ei tarvitse pistää niin kuin vaatekaappiin vielä mitään? Ei tarvitse vaatekaappia. Kyllä ne tällä hetkellä vielä mahtuu esille. Että kyllä ne siellä on ihan roikkuu ihan nätisti sieltä sitten jokainen, että pystyy katsomaan ihan suoraan sitten siitä sitten jonossa sulassa sovussa kaikki. Joo. Sulla on hieno kokoelma ja sitä kehtaa esitellä, niin onko suunnitelmia, että tuokse jatkossa jäähallille kenties paitoja, fanitapahtumia, onko mitään tällaista ollut? No on sitä tulossa, että niin tuossa semmoinen Card Expo-tapahtuma tässä on tuossa Skanssiin tulossa, kun tuolla on Tuton pelaajia, niin otettiin yhteyttä tuolta järjestävältä taholta, niin helmikuun alussa, niin silloin sitten niin sinne jokunen pelipaita tulee näytille sitten ja varmaan vähän jotain muutakin rekvisiittaa, kun niitä on kuitenkin jääkiekkohanskoja, mailaa ja kypäriä, niitä tulee sitten olemaan. Ja jäähallille katsotaan nyt semmoinen sopiva ajankohta, sit jos johonkin saisi sitten tapahtumaan ja muuta löytymään sinne sitten tilaa. Sitten kuitenkin se on vähän vaikea pistää sinne näytille niitä paitoja. No vähän tietenkin itselle enemmän arvokkaita, niin se on vähän sitten tietenkin, että mahdollisesti lähtisi liikenteeseen muualle mukaan, niin vaikea yhtälö vähän, mutta mielelläni näkisin, että ne olisi jäähallilla useamminkin näytillä.
Kyllä. Okei, eli helmikuussa Card Expo tanssissa. Joo. Siellä pääsee näkemään sun kokoelmaa. Siellä näkee jonkun verran, että itse en ole paikan päällä silloin, että mä olen silloin Helsingissä toisessa tapahtumassa vähän hattuja tekemässä siellä sitten eteenpäin viemässä tätä asiaa. Noniin. Silloin pelipaidat löytyy kuitenkin siellä sitten. Joo, pelipaidat ja vähän muutakin. Vähän muutakin rekvisiittaa, kyllä. Joo. Minkälainen vastaanotto tässä on ollut, kun nyt on kerranhan tälläkin kaudella sun hallilla on paidat ollut näkyvillä, niin mikä vastaanotto on ollut tutofanien keskuudessa ja onko tullut muiltakin faneilta jotain palautetta? On sitä muiltakin tullut. Ne on hämmästyneitä ollut, että se on noin laaja ollut, että ei ne olisi tajunnut sitä, että kuinka paljon sitä niitä on ollut, että kerätty ja kaikki, että kuin yksityiskohtaisesti tämmöisiä on niin kuin monta Virtasen Juhon pelipaita ja muuta sillä lailla, että ne ajattelivat, että mulla on muutama vaan. Että ne on todellakin ollut sit vähän pöyristyneitä siitä ja ihmetellyt sitä, että yhtäkkiäkin noin paljon. Että on siitä hyvin ja aika moni on sitten taputellut selkää, että ihan kunnioitettava paitakokoelmaan ja hyviä nimiä kaiken kaikkiaan siellä sitten alemmistakin ketjusta, että kaikki tykkäävät just siinä, kun se on sitä erilaista, että jos sitä pelkästään näitä nimimiehiä siellä niin kokoelmassa. Mitä sä luulet, onko sulla Suomen laajin tai ehkä jopa maailman laajin Tuto-pelipaita kokoelma? Tiedätkö sä, että jollain olisi enemmän? Ei tällä hetkellä ei ole tiedossa, mutta lähelle varmaan on päässyt. Siellä on muitakin, ketä on kerännyt pitkin vuosikymmeniä kanssa sanotaan näitä pelipaitoja. Kyllä sieltä löytyy myös jokunen, kenellä on tullut sanottu, että heilläkin on pelipaito joku se kappale ja näin poispäin. On varmaan 10 vähän päällekin enemmän. Mutta ei ole tullut vielä itselle sanottu, että hei, löytyy 50-60 kappaletta Tuton pelipaitoja. Ei ole tietoa, mutta mielellään niin tulisi sanomaan vaan, että jos löytyy pelipaitoja, olisi mukava jutella niistäkin vähän enemmänkin. Kyllä, joo. Sä kerroitkin, että sä oot nuorena jo aloittanut tämän keräilyn, niin miten sulla onko se tasaisesti hankkinut aina lisää paitoja? Onko sulla joku tietty budjetti kauteen, kuinka monta paitaa sä ostat kaudessa? Onko sulla jotain ajanjaksoa, kun sä oot ostanut enemmän paitoja ja sitten ehkä taas, että onko ollut ajanjakso, kun ei ole tullut hommattu ollenkaan? No se on vähän budjetti ei ole oikein ollut, että se on sitten kun se lähti se keräily, niin se vaan jokunen paita sitten kun silloin oli, niin vähistä varoista sitten osti sitä aina sitä mukaan kun tuli ja jokunen vuosi jäi välistäkin sitten taas kun ei ostettu ja sitten jokunen vuosi tuli ostettu 4-5 pelipaitaa esimerkiksi kun tässä on tämä näin Poweri aikaan, niin silloin 4 tuli ostettu samalla kaudella sitten heti, että sitten Vuorisaloa ja Lainetta ja tämmöisiä sitten Tönströmit ja nämä niin jalo, niin yhtäkkiä sitten tulikin katsoa, että jaha, niin tulee 4-5 tänä vuonna ja näin. Niin. Meneekö se myös vähän silleen, että ketä pelaajia siellä on, että jos löytyy joku semmoinen, että tuon paita on pakko saada, niin sitten että tulee hommattua? Joo, se meni siihen kohtaan jo, että sitten kun tiesi, että niin semmoisia, ketä niin kuin mä katson puolusta, kun itsekin höntsää vähän niin kuin pakkina pelailen, niin katson semmoista puolustushommaa ja näin, niin sitten totesin, että toi on hyvä saada toi pelaajapaita, että se on semmoinen, kun mä tykkään, miten se pelaa. Ja ehkä se lähti sitten siitä ja sitten okei, maaliin vahti ja sitten hyökkäyksestä ja vähän muuten. Sitten huomasikin, että on 4-5 yhtäkkiä. Ja sitten on tietenkin monta vuotta sillä lailla, että otetaan 1-2 pelipaitaa vaan. Että se on niinku siihen, ketä se niinku tärkeä itsellä on ollut, niin hänen pelin paitansa ollut. Sitten, se menee siihen. Joo. Sä oot puhunut paljon, että kun tulee joku semmoinen pelaaja, ketä sä arvostat tai kenestä sä pidät, niin tulee hommattu paita. Mutta minkälainen merkitys sillä paidan designilla on yleisesti, että sit värimaailmasta ja tietysti nyt niinku saattaa logokin vähän muuttua tässä aina vuosien varrella. No kyllä se huomaa, että siinä on itselleen sitten semmoinen eräänlainen merkitys kuitenkin, että kun siinä on parempi paita, niin se on myös painavampi ja sitten näkyy kaikki nämä sponsorit siinä paremmin kuin isommalla on ja näin, niin se on ihan se paita on. Ja sitten värimerkitys olisi kuitenkin tämä vanha legendaarinen, niin sillä mennään, mutta kyllä se uusi punainenkin on ollut tämä erikoispaita, niin se on yllättävän hyvin sopeutunut sit omaan silmäänkin, sit, kun tottunut, kun siinä sitten näki ensimmäisiä kertoja, että on sekin ihan fiksu homma, että mielellään. Mutta tietenkin täytyy aina aika menee eteenpäin ja vähän asiat niin kuin muuttuu, niin totta kai se vähän logo muuttuu ja kaikki siinä samassa, niin
se on ihan semmoinen merkityksellinen asia kanssa. Että kyllä se pikkuhiljaa aina pitää hyväksyä ja todeta, että kyllä se vaan nykyisyys on aina hyvä siinä kohtaa, mikä se on. Kyllä. No, tuton värit on tietty valkoinen, sininen ja punainen, niin tuleeko mieleen sun paitakokoelmasta jotain semmoista niin kuin tosi erikoista, mikä poikkeisi tavallaan niin kuin muusta ehkä niin kuin värimaailmasta ja yleisestikin siitä niin kuin paidasuunnittelusta? Joo, siellä oli nämä erikoispaidat, kun oli aikanaan oli, niin tässä on nyt yksi esimerkiksi. Niin Karlehto, niin se on hyvin iso ja ne oli tämmöisellä mentaliteetillä. Ja, niin, kyllä siellä lukee toveritkin ja tutova. Niin, aivan niin tämmöisellä on, niin silloin kun pelattiin se yksi erä, niin se oli kuitenkin aika semmoinen, että siellä on muutamalta kaudelta hankittu niitä erikoispaitoja, niin se on ne, löytyy tämmöiset kun toverit on, niin joo. Ne on aika spesiaali juttuja. Kyllä. Ei ihan jokaiselta löydy. Ei ihan jokaiselta, mutta yllättävän monelta kannattajalta löytyy kyllä pelipaita sieltä. Kyllä kaikki on ollut ostanut oman lempipelaajansa pelipaidan, että hyvin on mennyt hyvin koteihin, sanotaan näin. Joo. No, puhuttiin Sipposesta ja puhuttiin myös siitä, kenen pelipaita sulla on seuraavaksi Kiikarissa, mutta onko jotain tämmöistä paitaa näiden ulkopuolelta, kenen paidasta vielä haaveilet? Kyllä se menee tuonne Paimion Hakaan ja Naantalin VG:n sieltä, kun ne on molemmat sellaiset pelipaitat, kun siellä on Atte Sillanpää ja Aleksi Sillanpää Paimiossa pelailee, niin tutoon entisiä pelureita, kun käynyt siellä katsomassa, niin se on. Ja sitten toi Naantalin VG:n nykyinen pelipaita on aika komea, niin se tekisi niinku mieli semmoinen pelipaita saada, että se on hyvin suunniteltu ja hyvän näköinen kaikki logot ja kaikki muut, niin se on semmoinen, mikä on seuraavaksi niinku haaveena saada. Joo, pelipaitojen lisäksi sulla on myös muita tuto-esineitä, kuten myös Kaapo Kähkösen pelimaila, niin kerro vähän niistä, minkälaisia tavaroita sulla on? No siellä on Keinäisen jääkiekkomailat löytyy ja hanskat, viimeiset hanskat, mitä hänellä oli sitten käytettävissä ja sitten sieltä löytyy Virtasaantin kypärä, sitten Pulliaisen Tuukaan kultakypärä ja sitten Keinäinen oli samaan aikaan, mutta siinä on Pulliaisen nimmari siinä sitten, että se oli viimeiset hänellä ja sitten on Pulliaisen jääkiekkomailoja 2 kappaletta sieltä löytyy ja Virtasen Juhon jääkiekkomailoja kanssa on siellä sitten muutama kappale jo löytynyt sitten kotiin jo paikalleen, että niitä sieltä löytyy sitten jo muita. Ja sitten tietenkin kaulahuiveja sieltä sitten on ja lippalakkeja sitten monelta eri kaudelta löytyy niitäkin. Onko nämä mailat ja nämä muut niin kuin pelaajien varusteet tullut jostain huutokaupasta vai miten osa on tullut huutokaupasta ja sitten osa on tullut myöskin, että mä olen saanut ne sitten sieltä on annettu jälkikäteen tai silloin jälkikäteen tullut kauden jälkeen ja sitten tuolla on sitten heitelty, että tuossa on, että ei ihan tarvii enää, että on tullut sieltä sitten. Ja eikä se Kaapon maila ole se legendaarinen maila, millä se teki se maali? Siitä en ole varmaan takuuseemme ollenkaan, mutta kyllä silloin on pelattu, että siinä on ihan kiekon jälkeä siinä mailassa on löytyy. Että en ole päässyt jututtamaan ollenkaan, että mikä maila on, mutta kyllä niitä monta mailaa oli liikenteessä siihen aikaan, kun se teki. Että voi olla, että joku niistä se on. Joo, kyllä. Juho Virtanen, hieno pelaaja. Joo. Sulla löytyy hänen paitoja kokoelmasta. Kuinka monta Juhon paitaa sulla on? 10 pelipaitaa. 10 pelipaitaa? Joo. Ja miltä niin kuin aika väliltä? No kyllä ne ensimmäinen pelipaita on tässä näin ja sitten on viimeinen tämä punainen sieltä sitten löytyy. Että siltä väliltä on sitten kaikki muut. Että muutama uupuu sieltä välistä sitten 1 tai 2 vuodelta, mutta muuten on kaikki sitten jokaiselta vuodelta. Joo. Löytyy. Ja punainen on joulupaita, eikö? Joulupaita on se punainen jo silloin viimeinen. Ja ihan suoraan jäällä sitten sain tämän kyseisen pelipaidan, että silloin on pelattu sitten, että siinä on kaikki hiet ja kaikki siinä sitten. Okay. Oli siinä se jatkoajan jälkeen siinä sitten tahkottu, että tuo on ihan tasan tarkkaan se. Joo. Semmoinen hauskainen homma. Siitä on otettu valokuvaa siinä sitten, kun jäällä on sitten Juhon kanssa ja juteltu, niin siinä on oma juttunsa siinä kohtaa, että se merkitsee todella paljon itselle. Onko Juho sun kaikki aika lempipelaaja tutosta? Kyllä se sinne top 3 menee ihan selkeästi, että sanotaan näin top 2 jopa. Okei. Onko sulla kaikkien top 3 mahtuvien pelipaidat kuitenkin kokoelma? On siellä kyllä, siellä löytyy, että siellä on, sanotaan näin, että siinä on
Pulliainen ja sitten on Virtasen Juho ja Heinimäki ja sitten on Sillanpäin, niin siinä on vähän enemmänkin valinnanvaraa sieltä, että kyllä niitä löytyy. Joo. Siihen, mikä on top 3. Jos Juhon paitoja eniten, niin onko se laskenut, että kenen paitoja on toisiksi eniten? Se on Laineen Mikko. Okay. Niitä on 4 kappaletta. Että se oli se Raitin hyökkäjä, ketä teki hyvin maaleja ja oli semmoinen räväkkä persoonan kanssa jäälläkin ja muuta. Niin tykkäsin hänen hyökkäyspelitavastaan kanssa silloin aikanaan, kun hän pelasi, niin niitä löytyy vähän enemmän sitten. Joo. Se oli semmoinen, mikä pisti silmään, niin aina välillä sitten tuli hankittua. Joo. Fiksu kaveri muutenkin. Joo. Säkin mainitsit, että tulee melkein huudettua hinnalla millä hyvänsä, että jos sä haluat jonkun paidan, niin se on saatava. Se on saatava, joo. Niin minkälaisessa haarukassa mennään, että mikä on ollut halvin ja mikä kallein ja kuinka iso skaala siinä on? No halvin on yllättäen kyllä ollut. Sanotaan näin, että on 50 € ollut huutokaupassa, mikä on ollut sitten tuossa pelin jälkeen ollut tilanne siellä yhdessä paikassa. Oli aina kun tuolla oli jälkipelit, niin siellä oli sitten muissa huutokauppaa joskus, niin silloin tuli 50 ostettu pelipaita. Ja kallein pelipaita on tämä Simon Suoranta tuolla nyt, niin se on useamman 100 €, taitaa olla liki 600–700 € hintainen pelipaita nyt, että se tuli kaiken kaikkiaan maksamaan sen verran, että se on vähän enemmän. Siihen tuli sponsoroitu siihen sitten, Avovoima sponssasi siihen sitten oman firmansa nimen, niin siihen tuli vähän hintaa sitten vähän enemmän kuin normaalisti, mutta Suorantakin oli semmoinen tyyppi, mikä tykkäsi, kun hän verytteli ja teki kaikkea tämmöiset kunnon hommat, että pysyi niin kuin kunnossa, niin se näki, että hetkinen toi on semmoinen ammattipelaaja viimeisen päälle, mikä oli. Niin pisti silmään sillä tavalla, että vaikka ei pisteitä ihan välttämättä paljon tullut, mutta teki joukkueen eteen kaikkensa, niin se on semmoinen pelaaja, niin kuin, mikä oli semmoinen, että hattu pois päästä ja Joo. on niin kuin mukava. Onko yleisesti hinnat sitten niin kuin kaikkea sen 50? Siltä välillä siinä 150, 200 €, 300. Keinäsen paita se tuusemman 100, se on sitten vähän enemmänkin vielä. Että joo. Siinä ne menee sitten pyörii siinä hinnahaarukas. Joo, okei. Okay. Sanotaan, että toi tulee mieleen, toi Heinimäki, niin oli silloin kun Kaaposen maalin teki, niin Heinimäki oli kentällä silloin ja Pulliaisen näiden kanssa ja Tuohilampi, niin se oli semmoinen hauskan yhteen sattuma, niin se jäi silloin mieleen, että kun Säteri hehkutti siinä, että Heinimäki olisi ketä hän pistää niin kuin tämmöisessä tilanteessa kentälle näin, ja siinä oli sitten itse on se pelipaita, niin tulee semmoinen hyvä fiilis siitä sitten vielä. Joo. Se oli semmoinen, mikä niin jäi mieleen kanssa, kun aina katselee sitä, niin joo. Näitä löytyy. Löytyykö sinulla Tuohilammen pelipaitaa? Ei ole Tuohilammen pelipaitaa, ei ole. Sitten tämä leikata pois tämä kohta. Tuohilampi on muuten. Ai se on sun, mä ajattelin, että se on hyvä, että Tuohilampi päässyt. Ei ole mulla ollut ihan kyllä, vaikka hyvä pelaaja ja näin ollut, mutta en saanut hänen pelipaitansa, että siellä oli sit muut, ketkä halusi silloin aikanaan niitä. Niin mä sitten keskityin sitten Virtasen Juhon pelipaitoihin silloin. Joo, niin, kyllä. Se jäi siihen. Että onhan se hyvä, että muillakin jo löytyy pelipaitoja. Että kyllähän se tietenkin suurella osalla yleisölle merkitsee todella paljon, että on 1 tai 2 pelipaitaa tai vähän enemmänkin. Että pystyy niin kuin tukemaan joukkuetta sillä tavalla. Onko sinulla tapana hallille tullessa pukea paita päällä? Joko paita päälle tai sitten mä pistän siihen nojalle siihen eteen, että silloin aina oli, että kävin katsomassa alkulämpöä siellä, niin aina pelaajan paita siihen, ne tietää, että paikan päällä on siellä sitten, niin se löytyy sieltä sitten sillä tavalla. Että. No mä oon Juhon paita päällä nähnyt sut hallilla, mutta vaihteleeko se sitä? Kyllä mä joskus vaihtelen, että siellä on Vuorisalo ollut päällä ja Keinänen ja vähän kaiken näköistä välillä, mutta harvemmin, että yleensä mä tykkään pitää se siinä edessä, että pelaaja näkee sen sitten sieltä, että on niin kuin kannustamassa ja tukemassa sitten pelaajaa sitten menee miten päin tahansa siellä sitten. Että se on kuitenkin iso asia kyseiselle pelaajalle. Kun on jutellut jälkikäteen, niin ne on ollut hyvin tyytyväisiä siitä, että on tullut tämmöisiä ihmisiä, että niin kuin tukee joukkuetta ja näin. Siitä ne saa enemmän boostia siihen tekemiseen. Kyllä, todellakin. Se on se 6. kenttäpelaaja. Joo, nimenomaan. Ja sitä tarvitaan aika paljon, että se auttaa monessa asiassa. Kyllä. No niin, hei. Niin. Kiitos. Ei mitään, kiitos.